Kiertäminen ei ole noloa ja se on todistettu jo tosi monta kertaa. Ja nykyään siis moni meidän ikäisistä ostaa vaatteensa kirpputoreilta. Mutta onko se noloa, jos dissaa muiden kirpparivaatteita? Moi! Alma, mitkä noi vaatteet on? Häh? Noi sun vaatteet. Mitä? Eihän sun tyyli nyt ole ollenkaan tommonen. Mistä sä oot noin oikein hommannut? Mun mielestä noin just siistit. Kirppikseltä sai tosi halvalla. Yrität sä vaihtaa sun tyyliä jotenkin vai kun oot sä kiinnostunut skeittaamisesta? Nähän näyttää joltain 40-vuotiaan niin kuin äijä joltain skeittivaatteelta. Mitä? Ei näissä on nyt mun mielestä mitään vikaa. Mun mielestä nää on hienot. Ja sun paidassa on tollasia reikiä. Onko sulla koira? Ei kukaan näitä huomaa. Niin ne on ollut siinä, kun sä oot ostanut ne. Niin. Mistä liikuttaa sua niin paljon? Kuinka paljon sä näistä sitten maksoit? Ne oli 5 €, nää oli 5 €, ja tää oli 3 €. Ja paljon toi lippalakki sitten? Olisiko ollut 5. Eli sä maksoit niinku about 20 tämmöisistä, mikä ehkä on joku 2 € arvoiset. Vintage on just muodikasta. No niin varmaan onkin, mutta noi hajoo ehkä niinku parin käytön jälkeen. Onko tää nyt ihan viisasta? Voidaanko me lähteä? Joo, mennään vaan. Käydään kirpparin kautta, ostetaan sulle kuin toiset. Häh? No just hienot. Mä meinasin, että Matilla voisi ostaa jonkun paidan. Niin, en mä tiedä. Tässä on ainakin jotain. Tää on näin kiva. Matilla yleensä tykkää tällaisesta liilasta. Eiks ookki? Näytäis tänne vähän. Kato. Ehkä tää on vähän huono tää. Eiks Matilla tykkää tällaisista väreistä tosi paljon? No ei, mut kato nyt tätä materiaalia. Siis tää on niinku, nää langat jotenkin tulee ulospäin. Tää on ihan käytetyn näköinen. En mä halua olla osana mitään semmoista lahjaa, mikä näyttää siltä, että sit on niinku 10 vuotta tuolla kadulla pyörinyt. Niin sitä huomaa, kun vähän korjailee. Ai pesee niinku 60 vaan. Eiks tää just hyvä? Ihan kiva väri. Kai tää nyt sulle käy, kun jos tää ei käynyt. No kyllä siinä ihan potentiaalia. Tää on tosi samantyyppinen, tää on ihan melkein sama värinen, mutta tää on vaan uusi. Ei toi kyllä on toi matsku niin kulunut kuin tuossa toisessa. Niin. Ja mä uskon, että Matti tykkäisi tästä muutenkin, kun se käyttää tällaisia villapaitoja. Ja kuitenkin se maksaa vain 4,20, niin ehkä noniin. Se hintalaatusuhdekin on niin varmaan ihan ok. No niin, mennään ostamaan tätä. Joo. Voisi ehkä ottaa jotain muutakin, jos täällä on jotain korui. Alma, mitä sä teet? Häh? No mitä sä teet täällä? Mä katson alushousuita tai jotain bikini-alaosaa. Tajutaan, että ne on käytettyjä. So? Mitäs? So? Tää vaikuttaa. No, ne on koskenut jonkun, itseasi... tiedätkö, limakalvoja. Veeti, ne laittaa pesuun. Ei se ole niin iso juttu. No älä. Niin katsotaan, mitä täällä on. On kauhean rumiakin tommoset. Ne on itseasiassa aika sopivan kokoiset. Joo, mä otan nää niin tota... pystytkö pitää näitä hetken, kun mun pitää hakea yksi toinen vaate tuolta, kun mä jätin sen tänne hetkeksi? Joo. Mä tuun ihan just... Kyllä se on noloa dissata toisen kirppisvaatteita. Aika itsestäänselvä juttu sitten loppupeleissä. Niin. Ja kaikilla on oma tyylinsä. Sitten pitää olla vaan tilannetajua siitä, että missä niitä vaatteita käyttää ja kenelle semmoisen voi antaa lahjaksi. Niinpä. Moikka. Moikka.